hyviä yrityksiä, keskiosumia. Kosti olisi tänään tullut, jos me olisi saatu sinne asti venytettyä tuota peliä. Että tuota, et ihan silleen tyytyväinen on iltapuhteessa ja 3 pisteeseen täältä. Kiitoksia. Ja Matti Iivarinen, mitkä tunnut on päällimmäisenä? No semmoinen olo vähän, että siinä mukana niin kuin roikuttiin, että oli vähän jopa välillä, että silleen näennäisesti, että roikuttiin mukana, mutta ei kuitenkaan ollut semmoinen, että tästä nyt niin kuin väkistellä tullaan ja tämä naksa otetaan, niin ei se niin kuin semmoiseksi oikein kääntynyt. Että ehkä siinä tämmöisessä pelissä vastus on kova ja tosi kovalla rutiinilla niin kuin pelaa sekä sisällä että ulkona, että sisällä tekee ne muutaman varmasti ja ulkona ei ilman tule, että pienistä jutuista kiinni. Ehkä siinä kun Juhi löi kunnarin, niin selkeimmät ohjeet meiltä sinne, että Taneli jää sinne kolmoselle ja olisi vielä saatu siitä ehkä yritystä ja sitä kautta kyllä me semmoinen pikkuinen hurmos aina tarvitaan kuitenkin tämän tason porukkata vastaan. Että ja eihän ne erot nyt isoja ensimmäisellä jaksolla sitten yksi juoksu eroa. Että ei noin juoksullisesti ollut erot isot. Ehkä olisi pitänyt pikkusen hanakammin heti pelin alusta hyökätä ja sitä kautta hakea semmoista valmiutta niin kuin omallekin joukkueelle. Että aika semmoisella perussetillä koitettiin ja se ei ainakaan nyt sitten kyllä riittänyt. Kiitoksia Matti ja Antti Hartikainen, kun tuli paikalle. Miten sinä tämän pelin koit? No voittamaan lähetin tänne, että hiukassa tuli silloin keväällä, niin kaverilta sinun dunkkuun ja Roope poikki, että lähdettiin hyvää peliä pelata Itä-Vesitauon jälkeen voittoa hakemaan ja se saatiin. Kiitos ja Juha-Matti Matilainen kerran kajahti kunnolla ja kentän korkein kärkilyöntimäärä 7 kärkilyöntiä. Kommentit. No, eipä niillä kärkilyönneillä paljon pelejä voitu. Kun Matti sanoi, niin yhdellä käällä koitettiin roikkua peräkärryssä kiinni, ei saatu sitä toista kättä siihen kärryreunalle. Olisi voitu hinata itsemme sinne kärryyn ja nousta sitten rinnalle. Vähän oli semmoista, ehkä niin kuin Matti sanoi, näennäistä rimpuilua sinne mukana. Ehkä puuttuu usko tai sitten kunnioitettiin liikaa vähän sotkamon ryhmää tänään. Ei oikein tosissaan haastettu. Oliko Juhissa ehkä Sotkamon rutiini se ratkaiseva ero sitten? No kyllä näin. Että vähän uskon, että sitten jos siinä olisi itse pystytty sitten paremmin taistelemaan, niin varmaan olisi sitten Jymykin vähän kiristänyt sinne ruuvia. Tänään näkyy se mestarijoukkojen sarjan nousi rutiini, että se riitti pojille tänään tämmöisellä OK-pelillä voittoa meitä. Mikko Kuosmanen, peli näytti tuonne katsomoon ainakin vähän tuollaiselta rauhalliselta. Sotkamon pelasta vähän yllättävän hidasta peliä, rauhallista peliä. Miten se eteen peli ottanut tuohon kommentoisi, että oliko tällä tällainen varman päälle pelaaminen tänään? No joo, kyllähän me lähdettiin niin silleen, että me voitetaan tämä peli, jos ei läpilyyvä. Ja jos koko kautta rupeaa niin tilastojen valossa analysoimaan, niin kyllähän meitä vastaan takatilanteessa on löydy erittäin vähän juoksuja. Että ne on enemmän tullut sitten läpilyöneillä. Tänäänkin kopinnostu pudotus ja sitten se läpäri, joka oli hieno lyönti, mutta sitä huolimatta ne kyllä jatket pitää pelata kiinni ja lähdettiin sitä turvaamaan, että koko ajan pelataan hiasta peliä, ei antaa mahdollista lyödä läpi ja takatilanne kestää sitten. Sehän 3-4 juoksua jaksossa ja se pitää riittää. Matti, miten sinä kommentoisit näihin rutiinijuttuihin? Oliko se Sotkamon rutiini se mikä oli se ratkaisevin ehdon? Pysytte kyllä mukana, mutta Sotkamon rutiini oli se ratkaiseva. No kyllä, se varmasti yksi tekijä ja niin kuin Mikko sanoi, niin heillä on selkeä taktiikka ja tietävät mihinkä se riittää, että meidän mahdollisuudet nimenomaan on tämmöisissä pienissä hetkissä, että siinä yhdessä läpärissä ja tämmöisessä pienessä hurmuksessa, mikä johonkin sopivaan väliin pitää saada ja kenties sitten siellä se 1-2 juoksua ja sitä kautta sitten vielä päälle tiivistä ulkopeliä, että on se nyt ihan selvä, että siellä rutiinitasolla. Matti, ulkopeli näytti katsomaan aika hyvältä. Oletko itse tyytyväinen joukkueesi ulkopelisuoritukseen tänään, vaikka nyt toki tappiot oli?
No en minä sillä tavalla tyytyväinen ole, mutta siinä oli paljon hyviä osa-alueita kuitenkin ja henkilökohtaisia suoritukset. Rantakankaan Teropelassa loistelijasta peliä ajoittaa ja tuota, niin, Kivipelo Janne pikkuhiljaa sitä taas parantaa ja uskon, että se käyrä on niin kuin nouseva. Mutta kyllähän siellä tuli vielä, meillä oli Koskela Jouni, niin siitä pois sitten vähän leputettiin sitten varman päälle ja tuota, niin Saukkomasalla siinä outo pelipaikka pitkästä aikaa, ettei ole pitkä aikaa eissä ollut, niin eihän ne suoritukset nyt sitten riitä tämän tasoiselle kaverille, mutta se on tavallaan niin kuin ihan ymmärrettävääkin. Että sanotaan näin, että en tyytyväinen ole, mutta positiivisia asioita ja positiivisia yksilösuorituksia. Ja vielä yksi kysymys Mikko Kuosmaselle. Rope Koronen ykkös- ja pääkotiottajana oli tästä ottelusta poissa. Mikä on niihin tilanne jatkopelin osalta? Uskallatko siitä sanoa mitään? No Ropella on palavaratalon vamma ja tulee sitten peli, kun tulee, jos on tälle kaudelle tullakseen. Kiitoksia, tilaisuus on päättynyt.